No niin, taas ollaan kahvimiehen matkassa. Nyt tarkastellaan tiloja vähän lähempää ja pyydetään vähän kommentteja myös viljelijöiltä. Täällä Jerome Segedissä kasvaa maan parasta arabikaa. Viljelijätkin on teknisesti taidokkaimpia mitä löytyy. Sertifikaatteja löytyy seinältä kanssa, kaikki vaadittavat luomut ja muut. Mutta ennen kaikkea näiden omat taidot on se mikä ratkaisee homman. Mihin tahansa tarhaan kun menee astelemaan huomaa, että täällä on aika hyvin hoidettua nämä ympäristöt. Täällä pystyy ihan hyvin hiippailemaan ja kahvipensaat on sen näköisiä, että ne viihtyy ja kasvaa hyvin. Sinänsä Gaijovuorella on kiinnostava historia sellaisesta asiasta, että ihmiset täällä eri kylissä on ollut, niin on periaatteessa ollut omaa heimoa, Gaijo-heimoa, jotka on sitten täällä viljellyt kahvia ja se perinne on se millä tavalla tämä tieto on siirtynyt sukupolvilta toiselle. Ja kun Indonesiassa oli tämä sisällissota Aceh vastaan Indonesia, niin se millä Jakarta yritti eli pääkaupunki horjuttaa tätä tilannetta oli tuomalla tänne Gaijovuorelle Jaavalta ihmisiä, jotta täällä tulisi vähän rähinää ja kukaan ei tietäisi kuka omistaa mitkäkin tarhat ja tilapäisestihän se haittasikin toimintaa aika paljon ja Acehin kahvintuotanto laski sen siitä syystä, että täällä tapeltiin keskenään. Mutta nykyään rähinnettä on hoidettu ja homma hallussa ja elämä jatkuu niin kuin ennenkin. Vähän on ollut taas tällä viikolla armottomia kelejä täällä, mutta johtuen näistä korkeuksista niin täällä sataa kyllä melkein joka päivä. Että siihen on vaan totuttava. Mennään seuraavaksi tsekkailemaan mitä viljelijällä on sanottavaa. Palataan.